tervetuloa Olli taas ja Pelle ensimmäisen kerran. Se on ensimmäinen. Kiitos, moni asia minulla odottaa vielä tätä ensimmäistä kertaa. Muun muassa ensisuudelma, jota kaipaan. Mä niin. Mutta siis te molemmathan siis... Minä olen menettämässä sitä, siis tätä ohjelmaa. Mutta te molemmat esiin nyt siis itsenäisyyspäivän varjojuhlissa. Itsekin tulen, koska tietystä syystä en ole menossa toisiin juhliin. Niin Pop Finlandia tapahtumassa jäähallissa, niin mistä itse asiassa tässä festivaalissa on kysymys tarkkaan ottaen? Judel. Oletko sä vanhempana miehenä? Vanhempana valtion miehenä, niin... No itse asiassa mä en tiedä, mistä on kysymys. Kai siellä on bileet. Rockia pitäisi kuitenkin soittaa, että... Mutta sitten jos siellä on 40 esiintyjä, niin se on pitkä setti. I can tell you that. Siinä menee ilta kyllä pitkäksi. Niin, mutta... Mä luulen, että paremmat bileet siellä on kuin siellä toisessa mestassa. No minä olen siitä aivan varma. Mä en olisi halunnutkaan mennä sinne. En mäkään. Me olemme siitä yhtä mieltä. Olli, onko sinulla jotain lisättävää? Jotain niin kuin järkipuolta. Vaikka tämä olikin tyhjentävä. Mä luulen, että siellä on 60, 70, 80, 90-luvun joku spektaakkeli, missä jokaiselle vuosikymmenelle jotain. Me esiinnytään muistaakseni 80-luvussa. Ja kaksi lavaa, eli siellä on paljon niin kuin esiintyjä myöskin... vaan solisteina, mutta sitten on myöskin bändejä, että me ollaan bändinä siellä, että me tullaan toiselta keikalta sinne, mutta että käsittääkseni melkoiset juhlat on kyllä. Eli eräänlainen rock-historiikki yhdessä ilassa. Kyllä. Mm. Toika siellä jäätä ollenkaan sitten enää. En tiedä, mutta veikkaan, että luisteluksi se menee joka tapauksessa. Taattaa mailat messiin. Tai ainakin siellä on kaiken maailman ihme hiihtäjiä. Joo, vetää sinne yläpesään. Upright corner, that's mutta, what I like. Jos palataan historiaan. Jos kuitenkin palataan historiaan, niin mielenkiintoista on se, että minkälainen esimerkiksi teidän molempien kohdalla oli tämä ensimmäinen askel, siis se askel kellarista siihen, että ensimmäinen levy tuli ulos. Se ei varmaan ollut aivan yksinkertaisten sattumien summa. Aloitetaan vanhemmasta jälkeen. No miksi aina vanhemmasta? Niin no itse asiassa mulla oli ainakin aika easy skanking juttu, kun mä tulin 77 Lontosta Savon. Mä olin silloin, musta piti tulla toi peruskoulunopettaja. Niin niin. Mikä sinusta tulikin? No tuli. Se on vähän niinku kissa sille hiirelle sitä rotsiompelia, että ei tiedä vieläkään mitä tulee. Mutta bootsit on kyllä jalassa. Sitten mä olin nähnyt niitä punk-bändejä siellä Lontossa. Mä tulin ja sitten mä soitin tuolle Pasi Bastard huopalaiselle, joka soitti kitaraa. Nyt tehdäänkin sellainen bändi, että Olisit pois. Niin, ja sitten pari viikkoa, niin mulla oli joku parikymmentä biisiä. Ja ne oli kaikki tosi vihaisia biisejä ja samat soinut, mutta sit piti vähän niinku, että biisin erottaa toisesta, niin laittaa vähän eri järjestykseen. Ja pitää soitossa taukoa vähän. Joo, just. Yes. Ja sitten kovasti sanoja ja... No sit me lähetettiin Atelle kasetti, tai Dave oli tuolla keikalla, me annettiin Davelle se kasetti ja sitten Atte soitti muutaman päivän päästä, että tulkaa tekee levy. Et se oli aika easy. Ihan noin se ei taida enää toimia. No, en tiedä nykyisin, mikä on nykyinen meininki. En mä usko, että jos sulla on jotain hyvää matskua ja hyvää sanottavaa, niin en mä tiedä, miksei se toimisi. Mutta ainakaan sitä ei kannata antaa Davelleen. No. It's all right, my mama. Miten oli teillä meni? Niin, se varsinainen levytysura tapahtui niin kuin Yön kanssa vasta, mutta sitä ennen oli noita kaiken maan bändejä ja siitä kyllä tää sakeli moppipää kyllä saa niin kuin kantaa suuren vastuun, eli se oli jotain 70-luvun loppua, niin olikohan joku sävelradio, mitä tuli lauantaisin. Ja sieltä tuli muistaakseni Häpeän olla valkoinen tai Väkivalta ja päihdeongelmat, jompikumpi. Ja siinä meni niinku palomiehen urat ja kaikki. Letku jäi ja jätkä meni. Niin, letku on viuhunut kyllä takahuoneessa. Niin, tai katkarapu. Niin kyllä niinku... Siis nimenomaan tämä herran musiikki niin kun kolahti kyllä sit niin lujaa, että vanha vaarini oli 77, silloin se sanoi mulle jonain päivänä, kun mä olin saunakamarissa, kuuntelin taas NUS-levy, että ne rupee sua sanomaan tuolla kylällä pian Pelle miljoonaksi, mä sanoko vaan. Ja sitten sit se julkisuuteen vielä se kauhea katkera paikka, sitten kun mä kirjoitin Pellelle, että kun pitäisi bändi perustaa, että mitenkä toimitaan, että saakelin. Mulkvisti ei vastannut mulle. Mä odotin kaksi viikkoa äidin kanssa odotin, että koska äiti lohdutti, että kyllä se Pelle sieltä pian kirjoittaa. Ja ei osaa, mä olin opiskelijas vasta, niin kuin opettaja. Melkein opettajasmies eikä ollut kirjoittaa. Mutta sitten kaikki tapahtui tosiaan niin
leikki sen verran leikki siksi, että 81 osallistuttiin 82 Rokin SM-kisoihin ja päästiin loppukilpailuun, mikä oli sitten tuolla Seinäjoella. Ja jo ennen kuin me päästiin varsinaiseen niin kuin siihen viiden parhaan joukkoon, niin Heleniuksen Epe tuli sitten sanomaan, että hän tykkää teidän bändistä, että lyödään kättä päälle. Ja ei ole tehty kirjallista sopimusta eikä tehdä, ja se kädenpuristus niin kuin pätee vieläkin. Ja siis teillä ei vieläkään varsinaisesti ole levytyssopimusta? Ei ole. No ei ole mullakaan. Eikä ohjelma myyty sopimusta. No, liksa. Liksa on ollut ja mennyt, mutta tuota noin. Mitä tehdä tuonne Hakaniemen merittää keikka, niin sit saa liksa. Siis 82 Rokin SM-kisoihin. Rokki oli juuri syntynyt Suomessa ja siitä järjestettiin jo SM-kisoja. Siinä ei kovin montaa kuukautta odotettu sitä. Ilmeisesti. Niin. Ihmiset kaikista pitää aina skabata, mutta jos pysytään vielä näissä alkuajoissa, niin voisi veikata, että bänderitkin olivat siihen aikaan liberaalimpia, eli toisin reilumpia, kun ei siis ollut AIDSia eikä muutenkaan. Minkälaiset muistikuvat teillä? Bänderit puhuu silloin solidaarisuudesta ja näkyykö tämä solidaarisuus myös heidän toiminnassa? Realismista ja vallankumouksen mahdollisuuksista ja kaikkea tuommoista. En mä tiedä, mistä nuo nykybänderit juttelee. Varmasti jotain mukavia, että onko näkyykö kello ja niin edelleen. Niin mä luulen, että silloin siihen aikaan bänderit oli 15-20 niin kuin iältään. Nyt ne on 5-10. Jees. Niin, 5-10-12. Mutta että silloin esimerkiksi oli bändereitä. Tänä päivänä mun sanottu, että ei se ole bändereitä. Että niitä oli parhaana päivänä mekin niin yöyhtyä sai 130 kirjettä päivässä. Ja mitä mä oon nyt käsittänyt jutellut näiden nuorten kanssa, mutta toisaalta nämä nuoret, niin kyllä niitä monelta puuttuu. Siis se, tällaisia pääkalloja täytyisi olla enemmän, sääpalloja. Oikeita tähtiä. Niin, niin oikeita tähtiä siis nimenomaan niin. Sellaiset, missä niinku tapahtuu jotain, mutta kyllä niinku kuulostaa tietysti katkeralta, mutta ei tästä, mutta on ne sellaisia silkkimunia kyllä niinku. Ei, mutta siis missä on niinku kunnon sellainen, kunnon kukkoilu. Siis haluan kuitenkin korjata, että onhan kuitenkin Marsi Nyyman. Joo, mutta tämähän onkin poikkeus. Aivan, poikkeus, joka vahvistaa säännön. Mutta kun ne muistutaan... Mutta tästä voisi sanoa, niin kuin Albertti sanoi kerran mulle, kun mulla oli noita piippurasseja tukas, kun mäkin halusin olla rastamaan, mutta ei ollut vielä oikein tätä tukkaa, niin Albertti sanoi, että mitä erikoista on, että on piippurasseja tukassa. Marsi on luonut oman tyylin. Mutta kun aina tuntuu siltä, että se meno oli aikaisemmin hurjempaa, niin oliko se niin kuin kaikilla tavoin todellakin silloin hurjempaa, että oltiinko sitä niin kuin vuorokaudet ympärinsä päissään ja pyörittiin ja rock and roll? Ei. Ei todella. Ei ainakaan me. Kerran ne on ollut, enkä toista kertaa. Ei vaan Ei. Ei pidä paikkaansa siis ihan oikeesti, niin ensinnäkin kun ravintolat meni, niin aikaisin jo kiinni, eikä ollut eikä ollut minibaareja. Ja mutta et kyllä vanhemmiten on kyllä kerinnyt olemaan muutaman kerran, mutta ei siinä kohtaa, kun noita keikkoja tehtiin, niin kyse aika easyä oli. Mutta mulla on tunne, että kaikki niinku vaan leveilee niistä asioista. Enemmän kuin mikä on edes totta. Niin ja tanssilavoilta, eihän silloin saanut kuin noita ykköspilsneriä. Niin. Mutta ja sit jos otit viinat, jo teet sen, vetin 20 pulloa ykköspilsneriä, niin alkoi niin, vähän kusettaa jo. Nimenomaan se perustuukin leveilyyn, ehkä siihen tehdään jotain. Että, se oli surullista, jos kukaan ei jaksa enää edes leveillä. No se on totta, mutta kyllä menikö jotain se siitä tanssilavaa, että otettiin kassista viinapullo ja sinne tuli järjestää. Sä ei täällä ottanut ronskia eskotikkikaan. Niin, niin ei, se oli eri maailma. Niin. Minä olen Pelle miettinyt tuota sinun rastaasi, niin muistatko sen päivän, jolloin rastasi tuli tietoiseksi omasta olemassaolostaan ja alkoi hallita sinua? Joo, se oli varmasti marraskuun 17. päivä, mutta vuotta en kyllä muista. Se on unohtu. Niin. Se vaan, tiedätkö, kun kyllähän sitä sillä lailla, kun oli ensin tuli tää punk-juttu ja, you know, ja pistosit ja clashit ja sit kun kuuli eka kerran jotain Bob Marley, niin I feel so Irish for this music, you know. Että niinku, mä lähdin sitten niinku Hasse Valli ja Junior Simolan kanssa tonne Tukholmaan tsekkaa Bob Marleya ja se oli kyllä hieno konsertti. Et siinä oli niinku No Woman No Cry. Aivan. Ja mä oon samalla reissulla vieläkin. Stokiksessa. Aivan. Mutta tiesitkö, että tämä Rastafari-uskontohan siis kieltää viinan juomisen. Mm. Niin oletko ihan tämän uskonnon puitteissa joutunut siis kokeilemaan näitä jamaikkalaisia yrttejä? No palaan tohon edelliseen, että
mitä mä sanoin, että en ole koskaan maistanut enkä toista Etkä kertaa maista. Niin. Ainakin jotain sinne päin, mutta siis joka tapauksessa. Joo, mutta kyllä siis se on mielettömän vakava asia, tämä huumeet yleensä, mikä tulee in this society, niin kuin, että se tulevaisuus tulee olemaan kyllä kova juttu, tietysti kun tuolla skidit heiluu niin kuin piikkeen kanssa jossakin tuolla ostareilla ja muissa julkisissa vessoissa ja niin edelleen, niin mä sanoin, että me ollaan vielä kaikki kusessa sen asian kanssa. Ja sitä ei jotenkin nyt vasta niin kuin alettu hiffaamaan, että miten, että se voi tuhota niin kuin sukupolvia tollanen niin kuin. Okei, mä oon aikuinen ihminen. Kyllä mä niin kuin joskus vedän tötsyjä kannabista, mutta mä oon aikuinen ihminen. Ja, mutta en mä niinku puolustele sitä, ja sitten jos mennään niinku, käydään noin speedeihin ja hepoja ja tollaista, niin se on bad thing. Aivan. Olli, haluaisin kuitenkin kysyä sinulta vielä yhden asian, niin harmittaako sinua se, kun Dingosta tuli kuitenkin sitten yhtäkkiä suostumpi kuin Yöstä, koska jos ei olisi tullut, niin voisit tällä hetkellä olla hassuissa rilleissä, tukka värjättynä naimisissa entisen fanisi kanssa. Niin kuin haastattelussa. Mehän mennään Olli tässä naimisiin. Täällä köpiksessä. Ja haastattelu työntäisi sormen korvaa aina. siis mä oli hirveen, en mä koskaan voinut myöntää sitä, että Dingo on parempi kuin me, mutta sehän oli niinku sillä kohtaa. Se oli kova juttu. Ja, mutta tavallaan se, kun elämässä on ollut näitä kohtalojuttuja, että jos ei Dingo olisi tullut tai jos ei Hakunen olisi lähtenyt, niin mähän olisin varmaan Porissa joku levysöppähitsaaja mahdollisesti tai jotain muuta, siihen sitä tiedä, mutta ne kaikki kuuluu näihin kuvioihin, kaiken maailman vanhat veromätkyt ja kaikki niinku tällaiset. Ne on niinku kaikilla aina sama. Ne on niinku just tullut oikeisiin paikkoihin, niinku pysäyttänyt just, mutta entisen fanini kanssa. Meillä ei ollut mitään niin, oikeastaan niin kauniita faneja kuin Noimanilla on ollut. Minä toivon teille kaunista yhteistä tulevaisuutta. Saaks kysyä yhden Ollilta? Saat. Vaan mitään huono kysymys. Onko totta, kun tuo sanotaan, että sä olit lapsena niin villi, että sun piti olla valija? Tän on hyvä lopettaa. Kiitoksia molemmille. Olli Liino, Pelle Miljoona. Ihan sama, olet saanut lähteä. Ihan sama. Minna vaan niin pitäisikö.